Joo, nyt ollaan tällaisessa paikassa. Tästä mennään ja kattokaa, minkälainen mesta tää muuten on. Eikö se ole upeita mestaa? Tosta voisi vaikka mennä uimaan, mutta se on vielä varmaan kylmääkin se vesi. Kiivetään tästä tänne ylöspäin. Tästä mennään välistä näin hienosti. Aletaan nouseen koko ajan korkeammalle. Koko ajan aletaan nouseen. Sieltä tullaan. Koko ajan noustaan korkeammalle. Vielä mennään eteenpäin. Noi, nyt ollaan näin korkealla ja tässä on nämä tämmöiset rappuset. Kallio on tehty, oikein tällaiset rappuset. Ja näkymät täältä huipulta on aika mahtavat. Kohdin kun näin 8.5.2009 paistaa näin perjantaina. Upeat näkymät täältä korkealta. On upeat maisemat. Joo. Pitäisi jatkaa matkaa taas. Jatketaan tästä matkaa tänne eteenpäin. Tällaista oikein kunnon maisemaa tää on. Joo, jatketaan täältä tästä matkaa sitten. Joo, kyllä tuonne alas on aika hyvät pudotukset kyllä on, että joo. On kyllä hienoa mestaa on kyllä, että mennään taas. Oi, et siinäkin on oikein. Iso kallio ja oh. Siinä on hyvin puu kaatunut siinä. Ja mennään eteenpäin vaan. Näin. Tuolta sitä tultiin tuolta päin. Jättiin se polkupyörä tonne vähän matkan päähän ja lähdettiin käpeleen tästä kävelyreittiä eteenpäin. Oh, on niin lämmintä kyllä, että
Joo, täällä taas me. Joo, jatketaan täältä. No mettässä täällä ollaan, niin jatketaan täältä harjoituksia ja. Joo.